Ja siitä taurinko paistaa lämpöisesti. Ihan lämpöisesti. Hei, kyllä oli kauhean kylmät. Ai joo. Meinä on kalmakoura. Katu kerran. Ei kun on kylmät. Mut sit on lämmin sydän. Sulla on lämmin sydän. Sun on tavallaan kuuma, niin kannattaa tulla jäljelleen. Hänne jäähdyttelemään vaan. Ristivät niin paljon kuin osasivat ja uskalsivat. Ja Kustaa Vaasahan ei voinut antaa talonpojille, että talonpojat ovat oikeassa ja aateleminen on väärässä. Ja sitten kun hän 7 vuotta tätä asiaa mietti, niin hän ratkaisi asian tekemällä, että Kastelroman linnasta tulee metsästyslinna. Eli tämä otettiin yksinkertaisesti kruunulle valtaisi kuninkaan omistukseen. Ja siinä aikana, kun kaikille muille kuin kuninkaallisille. Eli kun hirven kaatoi, niin siitä sai saman rangaistuksen kuin ihmisen tapossa. Eli kuoleman rangaistuksen. 1700-luvun alussa oli iso viha. 1714 se alkoi. Täällähän oli koko Ahvenanmaa oli silloin tyhjä. Täällä oli venäläisiä sotilaita. Ja ne venäläiset sotilaat sitten tietenkin tappoivat ne jäljellä olevat hirvet saaneet sen ruoan. Siitä, että täällä on ollut katto koko ajan. Täällä on ollut kaikista parhaimmassa tunnossa. Tämä on 1930-luvulla asti ollut viljavarastona ja sen jälkeen siitä tuli museo. Tällä näkyy kuva, minkä tänne muutettiin. Mäkin muutetaan, me muutetaan, mutta kaikki tällä mukaan, kun me muutetaan pois. Eli kaupan päälle, taikka sitten kun tuli hitaasti, niin silloin nämä takaampujat, niillä oli aikaa tähdätä. Ja jotta se nuoli ei ihan ihanasti osuisi, niin niillä oli tällaisia rengaspaitoja. Nämä sotilaat muuten siihen aikaan, ne oli sellaisia palkkasotureita. Ja ne oli vähän epäluotettavia, kun hyökkäys oli tulossa, niin joko meni lakkoon, vaati palkankorotusta, taikka siirtyi vihollisen puolelle, koska siellä saattoi olla heidän kaverinsa. Joku tuossa kysyi, että paljon täällä on ollut miehitystä. Se tosiaan vaihtelee tämä miehitys. Riippuen siitä, onko maassa ollut sotatila vai ei, täällä saattaa olla vähän yli 100 henkeä.
Ja sitten loppusuoralla täällä oli ainoastaan kirjuri ja vahtimestari, eli pikkuhiljaa täältä sitten väki väheni. Täällä oli nainen, kun tuonne mentiin tuonne torniin, niin näitte semmoisen naisen, jolla oli avaimet. Hän oli tämän linnan emäntä, jolla oli paljon. Hän piti huolta siitä ruokavarastoista, joten hän oli tärkeä henkilö täällä.